Kaikkea tähän pystyy. Juu, tämä on niinku tekemällä tehty. Nyt laitetaan hairtrick. Minä vähän suunnitella. Lopulta on sitä fiktiota. No tuu nyt sieltä jo. On täällä paha olla. Ei siellä on ihan niinku olla niinku kotona kotisohvalla olis. Mut se vaatii vaan hyvää päätä. No niin, hinkkaapa nyt. Tähän laitetaan tarra. Hyvä biisi vaihtuu. Ihana tarra. Kaikkea tähän pystyy. Pitääpä sitä nyt siitä. Näin. Vai näin? Vai näin? Noin. Ihan miten haluat. Demande holy approves. Näet sä näet, nää on viimeisiä mässäilyä. Alright! Pistä paikalle. Ei voi. En mä eksä irrota. Älä irrota. Ei kannat. Ei kannat. Huomaatko? Täällä on sulakkeekki. Niin, ainoat mistä on. Ja nyt löytyy se oikee tarra, mikä äsken laitettiin. Toimii. Voiko minunpaa laittaa? Myös bear trikki toimii.